5, 4, 3, 2, 1. Aja. Lähtö 5. Oikee K7. Nyppy jatkuu oikee K, älä 100. Oikee täys miinus 7. Oikee helppo 120. Oikee täys miinus 7. Vasen K, pidä 3. Oikee K 4. Vasen täys miinus 100. Oikee täys miinus pitkä 3. Vasen K 3. Lyhyt oikee eri. Elikkä lyhyt oikee eri jatkuu lyhyt vasen K. Jatkuu oikee eri 5. Jatkuu oikee eri 5. Vasen täys miinus 7. Vasen oikee eri ylös 4. Pitkä vasen K 5. Oikee täys miinus 3. Huomio, vasen oikee eri. Jatkuu vasen helppo 4. Huomio, lyhyt vasen K. Heti oikee eri vasen serpo. 2. Ja vasen serpo. 2 ja ahne oikee eri. 200. Ja nyppy täys 150. Vasen helppo 7. Ja liukas lyhyt oikee K. Jatkuu vasen K7. Pitkä vasen K3. Lyhyt oikee helppo 4. Ja oikee eri 4. Lyhyt vasen eri. Ja lyhyt vasen eri jatkuu oikee eri 150. Ja nyppy oikee K jatkuu oikee eri. Älä. 5. Vasen täys miinus 4. Oikee täys miinus. Jatkuu vasen helppo 150. Pitkä vasen K5. Elikkä pitkä vasen K5. Oikee täys miinus 3. Ja vasen eri. Jatkuu pitkä oikee eri 7. Pitkä oikee eri 7. Lyhyt oikee helppo 5. Ja maali 200.